No niin, terve. Keskiviikkopäivää, kun sitä nyt tässä eletään. Sitähän sitä. Nää alkaa olla kaikki aika mallillaan. Tuon laitoin eilen tuohon paikalle. Orret on vedetty pariin kertaan kalkkimaalle. Ruokakipot roikkuu siellä. Tuota ehkä joutuu siirtämään siirtäisikö sen, no. Kahota, eipähän ne välttämättä kahta tarvinnut. Vesikippa huuhtasoja laittaa sitten veet ja täällähän ei tarvi oikeastaan tehdä enää mitään. Veet ja ruuat. Niin tuo piti korjata tuo. Millä se on kiinni? Tää. Oven toppari se laskeutuu tuo. Ovi on vähän painunut tuosta alaspäin. Tullaan kohta tuosta ohi. Se käy akkuporaako näin? Viksata se. Kolakka päivää. Onko yksi aste lämmin? Se välttää tästä tuohon ruuviin, jos tarvii tuota toista ruokakippoa siirtää vaikka tuo. Pitäisiköhän opetella käyttämään ekana tätä koneetta. Tarvii siirtää tuo toinen patan. Siinä on ruuvi valmiina. Se toimii. Sehän on jotakuinkin ulkotarha siinä. Ei tarvi paljon varmaan kalkkimaalia tänne vielä. Sen verran kylmä. Se laittanut noita sähköjä. Kuu vielä vähän aikaa siinä. Ja lähtee ehtimään tuon jatkojohto jostakin. Olisikohan näistä näiden jonkinnäköisen järkevä systeemi. En näistä järkevää saa, mutta jonkinnäköisen toimiva edes. On se pitkä jo. Ei tarvinnut kyllä olla
100 metriä pitkä. Laitetaan loistamaan nyt. Tää tuikku. Saadaan tuo toinen pois. No eihän se loista tietenkään, kun ei ole töpselisensä. Joko suohan valoa. Suohan valoa. Nyt tuo tää pois. Muuhun käyttöön. Ei ole ehkä kaikki sääntöjä ja direktiivien mukaiset, mutta ei keitä kertoko pikkuseikkoja. Tuo pois. Tää
Se ei lämpiäkään, se on LED-lamppu. Pimeys tuli. Pimeys. No etkö yl? Etkö just sille? Siinä noita ruuvia. Avannan sinne, lähtee kyllä pois. Laitetaan tuohon. Kiinni. Noin. Ei tuu ainakaan siitä. Tuossa on yksi ilmanvaihtoakku, tuolla on toinen. Ei tuu niistä ainakaan hiiriä tai lintuja. Lentäähän ne tullaan tuosta ulkotarhan aukosta, mutta kyllä ne kanat pitää siitä huolen, jos tänne joku hiiri tai muu eksyy. Pitäis syödä hengestään nimittäin nopeasti. Kanat syö elävältä. Nää on semmosia epeleitä. Joo, tää on ikivanha johto. On tää vissiin 30 vuotta ollut korjattuna ja tuo johtanut. Tähän pitäis kyllä ehtiä parempi systeemi. Tää on vähän mitä nyt on. No, tuohon varmaan sitten voi laittaa tuo ajastin kello jossain vaiheessa ehkä tuolle valolle. Että se sammuu ja syttyy, yöksi sammuu ja niin edespäin. No kyllä niillä varmaan nyt alkuun pääsi. Tästä on lattia kyllä lokasta. Meillä on vielä kalkkimaalitkin vetämättä. Ei me nyt niitä saa vejettyä, kun on varmaan. Olisikohan täällä liian kyllä. Ei tarvitsisiko nuo orret vetää sitä. Niin ja nää rimaat. No sähköt on ainakin. Katsotaan mitä tehdään seuraavaksi. Tää ruokajuttu. Viiskohan mä laittaisin. Kaikkihan ne olisi valmiiksi. Sitten mä laitan haukkii. Tuleeko se tuohon? Onko se superissa kohdassa? Paskoakohan ne tuo mökin katolta tää. Kokkeilla jos me meinaa, niin sitten siirretään. Ei ihan noin ylös. Tää muuten kanoille olla tikapuut, että ne pääsee syömään. Saako se vasen käsi ruuvat? Luultavasti ei. Se on nähty kyllä monta kertaa. Oikea kätinen kani, vasen käsi ei jossu tehdä mitään. Suopas sitä siirrettä.
Siihen se korkeus sopii. Siihen tulee kuivikkeet. Niitä nyt ei kesällä ainakaan paksua kerrostettu. Olisiko se siinä? On tää, kun jalat on niin lyhyet, ettei ylle mihinkään. Eihän tää tälle onnistu. Se luomuhan siihen pitää tehdä. Se nyt sopii. Aika hyvä. No se on haastaa sitten siirrettyä, jos näyttää sitten. Missä ne sakset oli? Tuosta. Rokokippo on siellä nytte. Nyt tuohon tullaan varmaan vesikippo tuohon alle. Munintakaappi tulee johonkin tuohon, ehkä yksi. Siitä se pikkuhiljaa muotoutuu. Tää kahtoo sitä päivä lämpiä, niin vetää sitten nuo kalkkimaalit. Ei sitä ole kyllä hirveästi tänne lämmin. Mutta teillä nyt olla 3 astetta. Tuossa on nyt se kaura. Punahelta munitus. Puolitiiviste. Luvin tuon tuoteselosta, niin en kyllä huomannut, että siinä olisi mitään kalajuttua ollut. Ei näissä varmaan ole. Tässä ei vaan sattunut silmä. Tuon näköisiä kanoja meille tullut. Ja ruskeita. No tuossa on nyt tää. Tämähän se unohtuu. Siitä ruokinta-automaatin päältä. Aina jääb jättä. Joutetaan se sinne. Kans on vielä. Joo, tässä on vähän demonstroin tätä systeemiä. Eli ruuat sinne. Vesiämpäri johonkin tuohon. Tuo oli näkyy vanhoissa kuvissa ollut vesiämpärinä ennenkin. Oppasin vaihtaa toisenlaisesta, tuo on jo hyvä. Nyt se munintakoppi. Kuivikkeet lattialle. Niin kun lämpimämpi päivä tullaan, niin pitää vetää sitten näihin vielä kalkkimaali. Noihin rimoihin ja noihin orsiin. Voisi sinne virittää kyllä tuon jonkun vielä lisää. Pitää ehtiä jotta virikkeitä, niin vaikka lisää orsia johonkin. Tämä on ehkä vähän köyhän näköinen vielä, mutta onhan niillä toisaalta niin hyvä ulkotarha on nyt kesän aikaa käytössä. Talvellahan ne enemmän kaipaa sitten noita virikkeitä ja niin se kylpemisastio, se voisi tulla johonkin vaikka tähän, mutta tämä nyt ehtii jostain joku. Mihin saa sitä tuhkaa ja turvetta. Tuo on tuo ulkotarha, niin varmasti kuopsuttaavat nopeasti kyllä sinne montut hiekassa kylpeivät sitten. Tuo on tehdä hyvällä mallilla. Nyt on kyllä tosissaan taitaa olla liian kylmä vettä nuo kalkkimaat. Tää vielä kahtoo, jos lämpiä tää päivä. Tää sitten jättää viikonlopulle. Sinne nyt näyttää vähän lämpimämpää. Valot on paikallaan ja tuohon tullaan se lämpöpatterin hylly johonkin sitten syksyllä. Turhaa sitä laittaa nyt sotkeutumaan. Siinähän se on. Ja tuo munintakoppi sisälle. Tuo toinen varmaan ulos.
on se taas vähän eteenpäin. Ethän tässä hirveästi enää mitään tarvitse kuivikkeet heittää ja kalkkimullit. Olisikohan tässä häiritty jo tälle päivälle tarpeeksi? On kyllä taas pitänyt painaa aamu 5. 4:30 lähti. 4:00 lähti. Niin 4:n jälkeen, kun oli tuolla kanalan niitä juttuja suunnittelemassa. Alakossa voittaa jatkaa toisena päivänä. Siellä onkin niitä pölökkyjä taas uottamassa. Pitää käydä tuotakin kassaa vaikka pienimmän jollain systeemillä. Kohan kahta. Joo. Huulimai. Palataan siihen. Ei kun morjesta.